Hei kaikki! Tämä on ihana arkiblogi ja tässä nähdään tavallisen suomalaisperheen tavallista arkea ja miten ihanaa se voi olla. Vietkö tuon kulta roskikseen? Voitat ne kisat. Näytät niille, että sä oot paras. Just noin. Mut hei, sään oli tosi hyvä. Kiitos. Finjan pitäisi treenata oikein ekstra kovaa, että pärjää sulle.